voittavansa vaalit toistaiseksi syntymättömien sikiöiden äänillä. Boris Jeltsin puolestaan on kampanjoinut menestyksekkäästi jo lahtaamiensa tšetšeenisissien tuella. Jos me eristäisimme Venäjän kieltämällä siltä tällaisen jäsenyyden, niin se todennäköisemmin vaikuttaisi päinvastaiseen suuntaan Venäjän kehityksessä. Jos Saari Sabart. Onkohan se homoseksuaalisuutta, jos mä rakastan itseäni ja tällä lailla hellin kasvojani? Siinäpä mielenkiintoinen juridinen kysymys. Vihreiden kansanedustaja Erkki Pulliainen on luvannut esitellä Iltalypsylle postimerkkejä. Tämä on teille hyvin pitkällinen harrastus. Kyllä, noin 50 vuotta on harrastanut tätä hommaa. Osaatteko te tässä vaiheessa arvioida, kuinka arvokas teidän kokoelmanne on? No se on aika arvokas. Me voitaisiin ottaa vaikka esimerkiksi tämmöinen kunnianhimoinen lähtökohtahan aina on se, että kun olemme suomalaisia, niin meillä on Suomi-kokoelma. Ja sen niin kuin kaikkein haasteellinen on ensimmäinen sivu, jossa ovat Suomen ensimmäiset postimerkit 1856 vuodelta. Niitä seuraa sitten seuraavana kopeekka-arvoiset, niin sanotut isohampaiset merkit, sitten penniarvoiset, isohampaiset. Ja minulla oli kerran eräässä huutokaupassa mahtava säkä. Mä onnistuin huutamaan tämän postimerkin virhepainaman. Kuinka kiihkeästi te tavoittelette jotakin merkkejä, jonka olette päättänyt saada itsellenne? Kyllä, mä täytyy sanoa, että kyllä oli kiihko kovaa, kun oli kysymys Suomen ensimmäisistä soikiomerkeistä niin kauan, kunnes ne ilmestyivät kokoelmaan. Niin kyllä se, ja samoin Zeppelinin hankinta aikana, niin se oli lapsena semmoinen suuri tähtiajatus. Ja se hallitsi mielialaa joskus, kunnes se sitten huutokaupasta toive täyttyi. Voiko näissä huutokaupoissa tulla oikein kiivas meininki, että siellä tapellaan, huudetaan, käydään kurkkuun kiinni? No ei nyt aivan kurkkuun kiinni, mutta kateusilmaisuja olen joskus kokenut ja sillä tavalla, että miten sä saatoit saada sen noin halvalla. Tai sitten halveksivasti maksoit huikeasti ylihintaa. Olet pöljä. Niin tämä postimerkkeily vaatii tavattoman rauhallisia otteita. Te käsittelette hyvin hellästi ja hienovaraisesti näitä. Ette koskaan saa minkäänlaista raivokohtausta sillä, että nämä lentelee nämä merkit ympäri. No jos on niin kuin rakkaimmasta harrastuksesta kysymys, niin ei ole paljon varaa raivoilla, koska se fiilinki varmaan katoaisi siitä pois. Ja siksi jokainen postimerkkeilijä on hyvin hellä ihminen. Voi voi, minä olisin niin toivonut, että tuo Pulliainen olisi alkanut esitellä muniaan. No, hyvältä ne kyllä maistuvat. Oli niin tai näin. Hyvää illan jatkoa. Oikein hyvää. Hän sitten tervehti minua siellä vähän kauempaa ja sanoi, että hei. Ja minä huomasin hän jossain ulkolaisessa ryhmässä, niin kun siellä pannaan ihmisiä yhteen ja tulee riittävä määrä pelaajia. Niin hänen pelikumppaninsa sanoi, että kuka tuo oli, että oliko hän intiaani.